Sitten sitä kuitenkin varoittava esimerkki siitä, mitä tapahtuu, jos lupailee liikaa Facebookissa. Siinä voi käydä kuin muuramelaiselle Jukka Mutaselle, joka istuu minikaivurin ratissa juhannukseen saakka. Sait vähän etumatkaa, mutta oli helppo kävellä kiinni. Joo, kyllä sä vissiin. Mutta koetapa kävellä Kuusamoon asti. Siis oliko se niin, että joku haastoi sut, tai sinä sanoit, että jos tulee tietty määrä väkeä, niin lähden ajaa? Joo, mä sanoin, että siis se oli semmonen ihan älyväläys vaan, että heitän nettiin tämmösen hölmöjutun, mitä kaikki tekee tommoset, jos tähän ryhmään liittyy bla bla bla. Että ajattelin, että ei siihen ketään tuu ja siihen tulikin 3 päivässä 50 000. 50 000 ihmistä? 3 päivässä, joo. Halusit sä ajat tästä Kuusamoon? Niin. Hulluja suomalaiset. No todella, mutta ennen kaikkea hullu sinä, että sä suostut, että sä lähdet ajamaan. Eikö mitään järkeä? Ei oo mitään järkeä. Niin. Paljon sulla on se huippunopeus? Huippunopeus on ehkä 4,5 alamäessä. Niin hei, sit sä teet biisinkin tästä. En mä sitä tehnyt. Ei, mut kaverit teki. Joo, kaverit teki. Hurrahuudot kuulukoon. Yksi hullikoo minikaivurilla Hangosta Kuusamoon. Jukka ajaa ja kansa hurraa, minikaivuri hiljaa surraa Suomen. Sulla on vielä matkaa jäljellä, mutta meidän täytyy mennä Pasilaan tekemään tää juttu. Hei, ajele varovasti, mun täytyy mennä nyt. Mennään sitten, saadaan se tehtyä. Katsomaan, juhlat pian alkakoon, kun Jukka saapuu. Siinä voi kaivaa muutamat huvilan perustukset matkalla. Matkan varrella ja perille sitten ensi vuoden juhannukseksi ehkä. Aikaa on. Visa jatkaa tästä ja sen perään sitten Mika Saukkonen ja päivän tulosruutu. Näkemiin. Näkemiin.